Toiseen ulottuvuuteen. Siispä se ansaitsee kuoleman. Minä olen täällä piknikillä. Haluatko ruokaa? Haluaisin syödä, mutta tämä on jumalten pyhä niitty. Miten voit häpäistä tämän niityn syömällä? Ei tämä olekaan jumalten niitty. Tämä oli väärä niitty. Kyllä täällä saa syödä. Tapoinko turhaan? Tapoin turhaan. Nyt hävettää. En kuollutkaan. Miksi? Tämä on jumalten niitty. Minun taikani piti sinut hengissä koko matkasi ajan. Sillä minä olen esi-isäsi. Ai jaa. Ei! Hae takaisin pyhä marsipaanijuuri, jonka joku on varastanut. Selvä. Tässähän minä vietin synttereitäni. Herman! No? Etkö kuollutkaan, kun tapoin sinut? Okei. No sit mentiin. Tuolla voimme levähtää. Okei. Juu. Onpa hieno hiekkara. Okei. Nyt tekisi kyllä mieli mennä uimaan. Vai mitä, Herman? Herman! Hengenpelastaja, ystäväni hukkui. Pelasta hänet! Sen teet. Arvo, mitä etsit? Ah, se Herman. No en mitään oikein. Nyt lähetti. Täytyy mennä saunaan. Täytyypä heittää hieman löylyä. Oho. Eikö ole perkeleen kovat löylyt? Juu. Hei, minä olen saunapiru. Aha. Stop in the name of love before you.
Vakaa ja kuuma! Lisää löylyä. Argo, minä pelastan sinut! Tulkaas bändipalveri. Eihän tämä nyt oikein menestykään. Mikähän jäi tänne täällä mihinkään nyt. Oh!